Microverse Mike. Eli tässä olisi tällainen H2O Dead Dasa. Tämä on periaatteessa samanlainen kuitu kuin mitä Mirror Image on, mutta tähän on sekoitettu sekaan tällaista UV-flashää. Ja lisäksi tämä on huomattavasti pidempää mitä esimerkiksi Mirror Image. Eli tämä on laitettu nippusi täällä keskeltä kahtia. Keskeltä kiinni ja tosissaan saa tosi isoakin verhoa tarvittaessa. Marhaimmillaan kuitenkin esimerkiksi haukiperhon huntuna tai vastaavana.